No niin, tässä kuvassa on Tubertinin 5,3-metrinen teleskooppinen haavinvarsi. Tuossa äsken testattiin nostamalla 1250 grammasta punttia. Se kestää sen, mutta en kyllä suosittele. Jos tämä ottaa nyt käteen, niin tämä on ihan helposti hallittavissa. Painava, totta kai se on painava, kun se on niin pitkä, mutta samalla kun sen raahaa sitten, niin kun se on veen päällä lojuu ja vetään taaksepäin, niin toimii tosi hyvin. Soveltuu hyvin kalastukseen silloin, jos jossain kanavalla tai korkealta kallion kielekkeeltä kalastetaan, jossa on tarvetta tosi pitkälle haavivarrelle. Taipuu jonkun verran, kun sitä heiluttaa tähän tyyliin. Mutta kaiken kaikkiaan näyttää tosi laadukkaalta ja hyvältä tuotteelta.